Hillitön. Beba. Moikku kaikille. Täällä on vähän pimeää. Vähän pimeää. Ja mä teen tämän puhelimella, koska saan nopeammin infota nämä asiat. Eli mä just ostin junaliput Jyväskylään ja mä oon lähdössä nyt sinne 15 jotain. Mä oon siellä 16.04 Jyväskylässä. Olen siellä koko viikonlopun sunnuntaina, lähden joskus iltapäivästä pois. Mutta nähkäämme taas jossain. Ehkä tulee videomateriaalia. Silleen. Joten nähkäämme.